Moni on varmaan todennut, että merkintöjen tekeminen on kömpelöä ja aikaa vievää. Lisäksi muutosten hallinta on hankalaa. Miksi merkintöjen tekemiseen pitää osallistua niin monta ihmistä? Eikö yksi ihminen voisi hoitaa kaiken kerralla? Uusi tunnus. OK. 2 Jussi Kalle 203 tyhjä Risto 126. 2 JK 203 tyhjä R 126. Tulosta tunnus. Tulosta. Uusi tunnus. OK. Risto 91. R 91. Tulosta tunnus. Tulosta. Tulosta tunnus. Tulosta.